No niin. Me kiitämme siitä sanasta, mitä me olemme jo tänään kuulleet, herra. Ja vaikka ei mitään muuta tässä kokouksessa olisikaan, niin sen perusteella ihminen voisi jo pelastua ja ottaa vastaan Jeesukseen Kristukseen. Veljeni Alpo kertoi Raamatun sanalla, mitä Jeesus huusi ristillä. Se on täytetty. Mutta se on sitten kumma asia, niin kuin Suomessakin. Täällä on puhuttu Jumalasta yli 800 vuotta tavalla tai toisella heikommin ja vahvemmin. Mutta esimerkiksi viime keskiviikkona meillä oli Tampereella tämmöinen suurkokous. Se oli kansaan niin tolkuttomasti. Siellä tuli eräs nuori oikein fiksun näköinen neitonen tämä rukousjonoon. Olisikohan ollut siinä 20 iässä jossakin. Ja hän tuli siihen, niin mä kysyin häneltä, mitä sinä odotat Jeesukselta? Hän sanoi, minä tiedän. Sanoin, et tiedä, mitä odotat Jeesukselta. Ja tuli jonoon kuitenkin tuo, ja oli jonottanut pitkän aikaa, kun sitä kesti kauan ennen pääsi tähän, kun oli niin paljon väkeä. Sanoin, en minä tiedä. No mä kysyin, no haluaisitko sinä pelastua? En mä tiedä, mitä se on. Haluaisitko sinä saada syntis anteeksi? No en minä tiedä. No mitä sinä haluat? No en minä tiedä. No oletko ennen käynyt kokouksessa? En. No minä siinä nyt sitten rukoilin lyhyesti herraa ja sanoin, että herra nyt kirkasta nyt sinä itsesi tälle ihmiselle. Ja sitten siinä oli joku vapaa tuoli, kun minä olin siinä lavalla. Ja sanoin, että ole nyt hyvä ja istu tähän. Ja siinä sitten joku sieluhoitaja hänen kanssaan keskusteli. Minä en kysy, että mitä varten se Jeesus nyt sitten on kuollut? Mitä varten se Jeesus nyt sitten on kuollut? Eikö se ole omituinen asia, että Suomesta löytyy oppineita, sivistyneitä ihmisiä, jotka eivät tiedä, mitä varten Jeesus on kuollut? Se todistaa vain, että tämä maa on hiljalleen tulemassa pimeäksi pakanakentäksi. Täällä olevat, minä nyt uskon, että jokainen tajuaa sen ja tietää, mitä varten Jeesus on kuollut. Ehkä se on jo vaikeampi ymmärtää, miksi hän on ylösnoussut. Mutta minä uskon, että kyllä varmaan suurin osa voi sanoa, että Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden. Se on varma asia. Mutta sitten monille on vieras se asia, mitä se vaikuttaa minun elämääni. Mitä se vaikuttaa sinun elämääsi, että Jeesus kuoli. Ja ellei ihminen pääse kokemaan pelastusta ja anteeksi antamusta, niin Jeesuksen ristin kuolema jää vain tapahtuneeksi asiaksi, historialliseksi asiaksi, ja sillä ei ole mitään merkitystä sille ihmiselle, joka ei koe pelastusta, anteeksi antamusta, uudesti syntymistä ja uutta elämää Kristuksessa. Ja minä uskon, että tänä päivänä tässä telttamajassa sinä, joka et ole vielä uskossa, sinusta tulee uskovainen. Sinusta tulee pelastettu ihminen. Kun sinä täällä hetken istut ja kuuntelet, niin sinulle selviää, että hyvänen aika, minäkin tarvitsen pelastusta. Minäkin tarvitsen anteeksi antamusta. Minäkin tarvitsen uutta elämää. Ja kun tämä selviää sinulle, sinä teet ratkaisusi ja valitset Jeesuksen Kristuksen herraksesi ja niin sinä pelastut. Se voi ehkä näyttää sinusta vielä vaikealta, että kuinka se nyt minunlaiseni ihminen voisi pelastua. Ja ehkä vielä vaikeammalle näyttää, että kuinka minunlaiseni ihminen nyt voisi parantua. Minä kerron sinulle Raamatusta yhden ihmeellisimpiä tapauksia. Mitenkä on mahdollista pelastua, vaikka ei koskaan elämässään olisi ajatellut millin vertaa omakohtaista pelastusta. Niin silti voi pelastua. Nimittäin uskoon tuleminen ja pelastuminen, se on kokonaan Pyhän Hengen työ. Ensinnä kukaan ei voi tullakaan Jeesuksen tykö, ellei Isä Pyhän Henkensä kautta vedä ihmistä. Kukaan ei voi nähdä, että minä olen syntiä tehnyt, ellei Pyhä Henki Jumalan sanan kautta osoita, että ihminen on tehnyt syntiä. Kukaan ei voi ymmärtää lunastustyön suuruutta, ellei Pyhä Henki korota Jeesusta Kristusta. Kukaan ei voi uudesti syntyä, ellei hän synny Pyhästä Hengestä ylhäältä. Kukaan ei voi vaeltaa Jumalan lapsena, ellei hän saa voimaa Pyhässä Hengessä vaeltaa uutta ylösnousemuselämää. Pelastusasia on kokonaan Pyhän Hengen työ, joka tapahtuu Kristuksessa Jeesuksessa.
Ja nyt tämä Raamatun tapahtuma, jonka minä kerron, niin sinä tulet näkemään siinä, kuinka pyhä henki valvoo ihmislasta ja kuinka pyhä henki voi vaikuttaa sen, että mahdottomaltakin näyttävä ihminen voi kokea pelastuksen ja ihmeellisen pelastuksen ja väkevän pelastuksen. Silloin kun ei mitkään puet eikä muut ole tehonneet, niin silloin vielä Jumalan voima voi tehota ihmisen elämään. Ja siitä kerrotaan apostolien tekojen 9. luvussa. Sen voit kotona sitten tarkemmin lukia ja sitten luvussa vielä 22 ja luvussa 26 kerrotaan samaa asiaa. 3 kertaa kerrotaan tästä ihmeellisestä tapahtumasta. Oli ollut helluntai Jerusalemissa, pyhän hengen ihana vuodatus, ja silloin ensimmäisen kerran noin 120 täyttyi pyhällä hengellä ja tulella alkoivat ylistää Herraa uusin kielin. Siitä oli seurauksena, että alkoi ihana herätys, ja ensimmäisenä päivänä jokun Pietari alkoi saarnaamaan, noin 3000 tuli uskoon, kastettiin ja täyttyi pyhällä hengellä. Sen jälkeen herätys jatkui voimallisesti Jerusalemissa, että kerrotaan, että miesten luku jo nousi jo 5000, ja sitten yhä lisää karttui sekä miehiä että naisia, niitä, jotka saivat pelastuksen. Ja herätys vaikutti niin voimallisesti, että Jerusalemin pappiloissakin oli herätystä, koska Raamattu sanoo 6. luvussa, että lukuisa joukko pappeja tuli uskolle kuuliaiseksi. Missä ne ennen oli sitten, kun ne nyt vasta uskolle kuuliaiseksi tuli? Mutta kun Jumala antaa herätyksen, niin papitkin alkaa pelastua. Ja se on hieno asia, eikö? Suomessakin on lukuisa joukko pappeja tullut uskolle kuuliaiseksi ja pelastuneet. Suomessa on tällä kertaa valtiokirkossa monia uskoon tulleita pappeja, jotka ovat saaneet pyhän hengen kasteen, puhuvat kielillä, niiden rouvat ovat pelastuneet, puhuvat kielillä, ja minä tiedän pappien rouvia, jotka profetoivatkin. Joo, luterilaisessa kirkossa. Me kiitämme siitä Herraa, emme me ole kateellisia, vaan me kiitämme siitä Herraa. Minä toivoisin, että kaikki Suomen papit pelastuisi ja saisi pyhän hengen kasteen. Niin silloin mä jättäisinkin tämän maan ja lähtisin toisiin maihin, kun koko maailma on avoinna. Niin, mä oon täällä vaan velvollisuuteni tähden tässä maassa, muutenhan mä olisin ulkomailla. Mutta kun jollain tavalla tunnen, että minä olen velkaa tälle kansalle, niin minäkin yritän täällä jotakin tehdä. Mutta ajattele, jos kaikki papit tulisi uskoon, niitä kun on 10 pappia monissa kaupungeissa, ja kaikki täytyisi pyhällä hengellä, ja kaikki puhuisi uusin kieli vielä siinä lisäksi. Mutta se nyt ei ole pääasia, ettei kukaan väärin käsitä. Vaan että kaikki olisi hengellä täyttyneet ja pelastuneita. Kuule, tämä maahan kuohus Jumalan voimasta. Kerta kaikkiaan viinat, rokarit ja alko olisi ihmeissään. Ja mitä nyt tehdään, kun ei enää pitkän krivan kaupassa asiakkaita ole. Lappeenrannan viinakaupan johtajakin tulisi portille ja siinä vaan nojaalisi viinakaupan ovia ja vetelisi haikuja ja ihmettelisi, että mitäs kun ei asiakkaita tule. Niin. No joku tuli siinä, mitä sä tässä nojailet? No odottelen asiakkaita. Ja se ei ne tuu enää, meillä on uskovaiset papit ja ne on käännyttänyt koko kaupungin. Halleluja! Eikö se olisi hieno asia? Amen. Joo. Mutta siinä taitaa olla vaikeuksia Jumalalla ja ihmisille. Että nämä kaksi asiaa alkaa muuttumaan. Mutta kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Meidän pitää rukoilla niiden uskoon tulleiden pappien puolesta. Niillä on melkoisia vaikeuksia. Te olette varmaan lehdestä viime päivinä lukeneet, niin niillä on melkoinen vastarinta näillä uskoon tulleilla papeilla. Minun sydämeni on heidän puolellaan syvästi. No niin, Jerusalemissa tapahtui tämä ihme, Raamattu sanoo. Ja siellä oli niin voimakas herätys. Sairaat paranivat siellä jopa sellaisellakin tavalla, että kun Pietari kävelee siellä kadulla, niin sairaita on asetettu kadulle sinne ja sanotaan, että kun Pietarin varjo sattui näihin sairaisiin, niin ne paranivat. Se oli jo voimaa vai mitä? On tämäkin voimaa, että ihmiset lentää vaan kun sormella osoittaa tai rintaa, kun konepistoolle ne lentää tantereeseen. Mutta vielä suurempi voima siinä on, kun varjo vaan sattuu, niin sairaat paranee. Ei sunkaan se varjo parantanut niitä ihmisiä. Vaan Jumalan pyhä henki laski siinä hetkessä sairaan päälle ja sairas parantui, kun varjo meni siitä hänen ylitseensä. Ja Raamattu kertoi, tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja, voimallisia tekoja apostolien kätten kautta. No niin, tällainen väkevä herätys oli Jerusalemissa. Mutta saatana ei pitänyt siitä. Ei saatana pidä siitä, että ihminen uskoon tulee.
Sehän on aina helvetille menetys, kun yksi ihminen pelastuu, niin helvetissä on aina yksi ihmistä vähempi. Ja saatana haluaa, että helvetti olisi niin täynnä ihmisiä, että sinne ei sopisi enää sinne helvetin kato ja seinän väliin, ei sopisi kärpästäkään. Sitä saatana haluaa. Oikein kiilata helvetin täyteen. Ja sitten se vanha konna ja valehtelija olisi tyytyväinen, kun ei enää portista sopisi yhtään ainoata sisälle. Ja sen tähden se suuttuu, jos ihminen tulee uskoon ja pelastuu. Se nostaa raivon metelin. Sinäkin tuut uskoon, niin mä sanon jo etukäteen, että saatana suuttuu siitä. Sinun sukulaisesi voi suuttua, työtoveris suuttua, omaisesi voi suuttua, jopa puolisoskin voi suuttua. Toisilla on sellaisia miehiäkin toisilla vaimoilla, että ne antaisi vaimonsa edes mennä taivaaseen. Häpiää, jos täällä Lappeenrannassa on semmoisia miehiä, jotka antaisi vaimonsa mennä taivaaseen, niin kuule vedä karvalakki silmille, kuule nyt! No se sillä, sitä on, niin paa nenäliina silmilles ja häpeä! Jos et anna vaimos mennä taivaaseen, ensin kiusaat ja rääkkäät sitä 30 vuotta ja kännipäissä tuut kotiin ja haisit kuin rankki tynnyri ja oksentelet ja se pesee sun kamppeitas. Ja sitten sinne päästäisiin vielä vaimoas taivaaseenkaan, kun se kuolee. Vaan pitäisi olla samassa kelekassa sun kanssa mennä helvettiin. Näitä miehiä on Suomi täynnä. Kalja kyllä kelepaa ja olut kerpaa ja kaikki fläski, mutta ei saisi tulla uskoon eikä pelastua perhekuntalaiset. Toivottavasti sä heräät tänään ja ensimmäisenä astut Jumalan eteen ja sanot, minä Herra haluan pelastua ja minä haluan tulla uskoon ja uuden elämän, että koko minun perheeni ja sukunikin saisi kokia rauhan, levon ja suloisen tunteen meidän kodissamme. Ja sen tuo Jeesus Kristus, kun herätys tulee. Mutta vihollinen on usein ja aina vastassa. Toisinaan voimakkaammin ja toisinaan sen ase on heikompi. Ja nyt oli näin siellä Jerusalemissa. Se on nyt eräs mies nousee kaikkien muiden joukosta päätä pidemmäksi toisia vainoamaan näitä uskoon tulleita ihmisiä. Ja hänen nimensä on Saulus Tarsolainen. Hän oli valtion virkamies, oppinut, saanut oppinsa siellä sen aikaisessa yliopistossa Jerusalemissa. Jerusalemin kaikkien kuuluisamman opettajan jalkojen juuressa tämä mies oli opetettu. Ja sitten hän oli saanut valtion viran ja toimen, sillä hänellä täytyy olla virka valtiolta. Ei hän olisi muuten pystynyt vangitsemaan ihmisiä. Ei tavallinen kadunmies pysty vangitsemaan ketään. Se on itse vankilas, jos se lähti ottamaan kiinni toisia. 2 minuutin sisällä se on kadonnut, kun musta maija tulee. Hänellä täytyi olla valtion virkamies. Mutta viha, katkeruus oli täyttänyt Saulus Tarsolaisen sydämen. Hän ei voinut hyväksyä sitä, että ihmiset uskoivat Jeesukseen, että ihmiset pelastuivat, lauloivat ylistyslauluja Herralle. Hän ei voinut hyväksyä sitä. Hän oli kiinni siinä vanhassa juutalaisessa uskonnollisessa hapatuksessa, missä hänen sukunsa oli vuosisatoja ollut. Hän piti kiinni tiukasti isien perinnäissäännöistä ja tavoista, ja niitä ei saanut rikkua kukaan. Ja hän sai sellaiset valtuudet, että hän meni synagogasta synagogaan, ei tietenkään yksin, hänellä oli valtion virkamiehiä mukana siinä ryhmä aina. Ja ruoskitutti ja otatti kiinni näitä uskoon tulleita ihmisiä. Maan parhaita uskollisimpia kansalaisia. Ei hän varkaiden perässä liikkunut, eikä terroristien, eikä rosvojen, eikä huumekauppiaiden, eikä viinatrokareiden perässä. Kyllä ne sai hänen puolestaan olla, mutta näiden uskoon tulleiden perässä hän juoksi. Niissä hän näki viholliset. Ja niitä panetti kiinni. Ajattele, miten ihminen voi ajatella tyhmästi asiaa. Siinä oli koko heidän kansansa tulevaisuus olisi ollut näissä uskovaisissa ihmisissä. Nämä toisethan johti koko Israelin tuhoon 70 vuotta myöhemmin. Tai ei 70 vuonna 70. Ja nyt hän menee vimmassaan niin pitkälle, Raamattu kertoo, että hän pyytää ylipapeilta valtuuksia, että hän voi matkustaa ulkomaan kaupunkeihin ja otattaa siellä kiinni juutalaisia uskovia. Ja hän sai ne. Ja niin hän ajattelee sitten ja sopii matkatovereittensa kanssa, että ensimmäisenä lähdetään Damaskokseen, Syyriaan. Siellähän se aika lailla pahan alku on tänäkin päivänä siellä Syyriassa. Ja vielä pahemmaksi muuttuu, sen saatte nähdä 3 vuoden sisällä. No niin. Ja niin hän saa joukon mukaansa, valtakirjat taskuunsa
ja sitten lähtee Damaskukseen ottamaan kiinni niitä ihmisiä, jotka tunnustaa Jeesuksen omaksi herrakseen. Siis ei syyrialaisia, pitää käsittää oikein tämä asia, sillä siihen hänellä ei ollut valtuuksia, siihen oli oma valtakuntansa. Mutta Syyriassa, Damaskuksessa oli juutalainen siirtokunta. Ja näissä siirtokunnissa oli pienet omat synagogat, johon juutalaiset kokoontui. Ja nyt Syyriassa olevat juutalaiset, jotka olivat uskoon, ne kokoontui siellä synagogassa ja palvelivat Jeesusta. Ei hänellä ollut muihin valtuuksia ulkomaan kaupungeissa kuin juutalaisiin. Ja niitä oli siellä lähiympäristössä idässä monissa maissa. Niihin hänellä oli valtuuksia ottaa niitä kiinni ja tuoda ne vangittuna Jerusalemiin. Ja nyt hän lähti. Jo seurueen mukanaansa, Raamattu ei mainitse kuinka suuri hänen seurueensa on, mutta ne lähti. Ja sitten ne tulee ja lähestyy Damaskoksen kaupunkia. Ja te ymmärrätte, että se oli mahtavaa menua. Kyllä siellä tie pölisi, kun ne ratsuilla vetää siellä, että humina käy ja into päällä kova. Niin kuin se aina on tällaisilla kiihkoporukoilla. Into päällä. Ja siellä alkaa jo kohta näkyä Damaskoksen kaupunki siellä, osa siitä vuorella siellä. Ja ne jo toisilleen sanoo, että nyt näkyy jo kaupunki, pian ollaan perillä. Mutta oli eräs, joka seurasi tätä kaikkia. Oli eräs mies, joka rakasti Saulus Tarsolaistakin. Ja rakasti näitä seuralaisia. Ja tämä mies oli ylösnoussut, Jeesus Kristus. Jeesushan olisi voinut tuhota Saulus Tarsolaisen yhdellä iskulla vain, niin se olisi ollut pois tästä maailmasta. Eihän siinä olisi ollut mitään vaikeutta Jeesukselle. Se olisi ollut selvä. Yksi niksaus vaan tuolla noin, mies olisi ollut pois. Mutta Jeesus ei tehnyt sitä. Ylösnoussut Jeesus rakasti häntä. Jeesus oli kuollut Saulus Tarsolaisenkin puolesta. Hänen seuralaistensa puolesta. Hän oli kuollut kaikkien vainoojiensa puolesta. Ja Jeesus rakasti tätä miestä. Mutta tämä mies ei ollut pysähtynyt Jerusalemissa, vaikka se oli herätys. Vaikka tuhannet ja tuhannet oli tullut uskoja pelastuneet. Saulus Tarsolainen ei pelastunut, ei välittänyt, hän ei ymmärtänyt, ei tajunnut, että tämähän koskisi juuri minuakin tämä pelastus. Ja ajattele, vaikka Jerusalemissa tapettiin ensimmäinen marttyyri Stefanus. Saulus Tarsolainen oli mukana siinä, kun Stefanus kivitettiin. Ja vieläpä hän seisoi siinä ja vartioi murhamiesten kivittäjien vaatteita ja ne riisuttiin hänen jalkojensa juureen maahan. Ja hän vartioi niitä. Ja hän näki, kun Stefanus tekee kuolemaa. Ja hän näkee siinä, kun Stefanus, ja kuulee, kun Stefanus viimeisillä voimillaan rukoilee näin. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja Stefanuksen kasvot loisti kuin enkelin kasvot. On varmaa, että Saulus Tarsolainen ei ollut koskaan elämässään nähnyt, että joku rukoilee kivittäjien murhamiesten puolesta juuri tehdessään kuolemaa. Hänen olisi pitänyt tajuta, että Jumalan rakkaus on vallannut Stefanuksen sydämen. Hän olisi pitänyt tajuta, kun hän näki sen kirkkauden, mikä Stefanuksen kasvoissa oli, että tuo voima, mikä tuolla miehellä on, ei lähde hänestä itsestään, vaan se on Jumalasta. Mutta hän ei halunnut, hän ei halunnut. Mutta nyt siellä Damaskon tiellä tapahtuu jotakin, mitä hän ei ollut ottanut huomioon. Yhtäkkiä valo leimahtaa taivaasta, auringon valoa kirkkaampi. Ja Jumalan voima laskeutuu hänen päälleensä sinne ratsuun selkään. Ja hän tipahtaa maahan. Ja Raamattu kertoo, ja kaikki hänen seuralaisensa kaatuivat maahan. Ja Saulus Tarsolainen makaa siellä maassa, pölyisellä tiellä. Eikö ole voimaa nousta ylös? Nyt Saulus hämmästyy. Mikäs tämä voima oli? Mikäs tämä voima oli, joka minut maahan löi? Hän ei näe, kun hän tuli sokiaksikin vielä siinä valon kirkkaudesta, niin hän ei näe, että hänen seuralaisensakin ovat maassa. Mutta tietysti ne sieltä sanoo, ne seuralaiset, että me makaamme kaikki täällä hietikolla. Silloin Saulus sanoo näin. Kuka olet Herra? Kuka olet Herra? Hän ei ollut tottunut sanomaan sellaista sanaa, eikä ainakaan Jeesuksesta eikä pyhistä. Kuka olet Herra?
ääni vastaa pyhässä hengessä. Minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Saul, Saul, työläs on sinun potkia tutkainta vastaan. Nouse nyt jaloillesi ja mene kaupunkiin, niin siellä sinulle sanotaan, mitä sinun pitää tekemään. Ja näin hän nousee maasta, ja hänen seuralaisensa nousee maasta, ja näin hänet talutetaan Damaskoksen kaupunkiin. Jotkut ovat, eikä vaan jotkut, vaan tuhannet ihmiset kyselleet ja ihmetelleet ja pohtineet, viisaat ja vähemmän viisaat, tiedemiehet ja muut alan asiantuntijat, mikä on se voima, joka lyö ihmiset tantereeseen näissä kokouksissa? Minä nyt kysyn sinulta, mikä oli se voima, joka löi Saulus Tarsolaisen maahan ja hänen seuralaisensa Damaskoksen tiellä? Siellä ei ollut herätyssaarnaajia, ei ollut kokousta, ei laulukuoroa, ei rukoiltu. Ei voi ainakaan sanoa, että se oli hypnoosi, sukkerointi, massasukkestio. Ei voi sanoa sitä, eihän. Kun ei siellä ollut ketään muuta kuin tätä joukkoa vaan, jotka kaikki oli Jeesusta vastaan. Mikä ne löi maahan siellä? Siihen on vain yksi vastaus. Pyhän Hengen voima lankesi niin väkevällä tavalla näiden ihmisten päälle, että ne putosivat maahan. Ei ole olemassa mitään muuta selitystä. Ainakaan järkevää selitystä. Se oli ainut. Nyt joku kysyi, no miksi meidän päivinä sitten näin täytyy tapahtua? Minä olen löytänyt mielestäni yhden ratkaisun siihen. Tehän tiedätte, kun te luette sanomalehtiä, seuraatte TV:tä tai muuta, niin Raamatun sana toteutuu, kun siellä sanotaan Noan päivistä ja Lootin päivistä, että maa tuli täyteen väkivaltaa. Onko maailma tänään täynnä väkivaltaa? Kait sen, vaikkei kukaan uskoisi Jumalaankaan, kait sen tunnustaa, että maailma on täynnä väkivaltaa tänään, eikö totta? Se on sitä meidänkin maassamme, ei vaan tuolla kuumissa maissa, missä aina on rähistynyt näiden viime vuosien aikana. Maa on täynnä väkivaltaa. Ihmiset ovat tulleet niin koviksi, niin välinpitämättömiksi, niin raauksi, niin julmiksi, että siellä ei paljon armoa tunneta toisia ihmisiä kohtaan eikä sääliä toista kohtaan. Kaikilla vaan on vimmattu, vimma, hävittää, tuhota, särkiä, rikkoa. Mitä vain? Niin pitkälle kuin vain kukin uskaltaa. Merkillinen väkivallan henki on vallannut ihmiset. Kaikkialla maailmassa. Ei ole kohta rauhallista kolkkaa olemassakaan. Kaikista vain on tullut väkivallan pesäkkeitä. Ihmiset ovat panttivankeina omissa kaupungeissaan ja omassa maassaan. Niin sanoi Amerikan kuuluisa mies tässä joku aika sitten. Nämä ihmiset nykypäivänä, ne ei tahdo uskoa tavallista puhetta enää. Sille puhuu Jumalan rakkaudesta ja muusta. Ei ne kintaalla viittaa. Mutta Raamattu sanoo, että viimeisinä päivinä Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan ylle. Ja me olemme tulleet siihen aikaan, jolloin seurakunta valmistautuu ylösottoa varten. Ja Jeesus Kristus on vuodattanut kaikkialla maailmassa pyhän henkensä voiman seurakuntien ylle. Ja se ilmenee niin väkevällä tavalla, että ihmiset omilla silmillään näkevät Jumalan voiman toimivan. Ja se menee yli ihmisten ymmärryksen, yli niiden käsityskyvyn. Niiden tajunta ei riitä eikä ymmärrys riitä tutkimaan sinne syvyyksiin. Mikä tämä on, joka saa tällaisen aikaan nykyään maailmassa? Ja ihmiset ovat pysähtyneet kyselemään, mitä tämä on? Mitä tämä on? Millä voimalla? Millä voimalla? Millä voimalla? Vastaus on, Jeesus on lähettänyt pyhän henkensä ja pysäyttänyt ihmiset totuuden eteen kyselemään, mitä minun sieluni rauhaan kuuluu ja sopii. Ja tänä päivänä tässä teltassa sinä tulet näkemään, kun Jumala pyhän hengen voiman kautta ilmestyy niin väkevällä tavalla, että ihmiset eivät pysy edes omilla jaloillaan ja saavat seisoa niin tukevasti kuin tahtoo. Mutta kun pyhän hengen voima tulee, niin putoavat vaan tantereeseen.
Ja se ei ole nyt pääasia se Tantereeseen putonti, ei kukaan väärin käsitä. Vaan pääasia on se, että syntinen ihminen uskoo Jeesukseen, että hän on kuollut ja ylösnoussut. Ja että hän on Jumalan poika. Amen. Sitä Herra tahtoo. Ei Herra tahdo, että kukaan kiinnittää huomiota kaatumiseen, vaan Herra haluaa, että ihmiset kiinnittää huomioon siihen, että Jeesus elää, Amen. Että hän on ylösnoussut, että hän on maailman vapahtaja, että hän on kaikki valtias, Amen. Jumalan ainosyntyinen poika. Pyhä Henki korottaa Jeesuksen Kristuksen, mutta ei korota ihmistä. Eikä saarnamiestä, vaan Pyhä Henki korottaa Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainosyntyisen pojan. Ja on merkillinen asia, kun ihmiset tulevat näissä kokouksissa esille. Ja ne kokee Jumalan voiman. Niin 5 tai 10 tai 20 sekunnin kuluessa ne alkaa ylistämään Jeesusta. Eikä kukaan ole ehtinyt sitä opettaa heille. Mutta ne kokee uudesti syntymisen ihmeen. Monet kokee Pyhän Hengen täyteyden, monet kokee ruumiin terveyden ja parantumisen, ja ne kokee kun lämmin virta ja aalto pyyhkii niiden sielumaailman lävitse, ja ne tuntee olevansa vapaita, ja ne alkaa ylistämään Jeesusta Kristusta. Saulus Tarsolaiselle tämä ei tapahtunut hetkessä. Jumalan voima ilmestyi hänelle hetkessä, että hänen jumalaton matkansa pysähtyi, mutta hän ei uudesti syntynyt vielä siinä samassa hetkessä, niin kuin nyt. Ihmiset yleensä uudesti syntyy muutaman sekunnin sisällä. Raamattu kertoo, kun hänet talutettiin sitten Damaskoon, niin hänelle sanottiin, mihin hänen tulee mennä. Ja he löysivät sitten tien sinne suoralle kadulle ja siellä erään Juudas-nimisen miehen taloon. Ja sinne tämä Saulus Tarsolainen sitten talutettiin. Ja siellä hän saa huoneen, jossa sitten hän alkaa olla. Hän on siellä päivän, on 2, on 3. Hän ei näe mitään, hänen silmissään on ikään kuin suomukset, sanoo Raamattu. Hän ei syö, eikä hän juo. Hän vain on yksikseen siellä huoneessa. Ja Raamattu kertoo hänestä, että hän siellä rukoi. Tänne oli vaikea rukoilla, ei hän tuntenut Jeesusta. Ei hän tuntenut elävää Jumalaa, vaikka oli koko elämänsä kiivailut Jumalan puolesta. Ei hän tuntenut persoonallista Jumalaa, vielä vähemmän Jeesusta. Ja hän yrittää siellä rukoilla ja soperrella omilla sanoillansa, mutta ei tunnu tulevan vastausta. Menee 3 vuorokautta, ei mitään vastausta. Nälkä on ja jano on, mutta ruoka ei maita ja juoma ei maita, sillä se kokemus Damaskoksen tiellä oli niin järkyttävä, että ratkaisu täytyy tapahtua ja selvyys tulla minun elämässäni. Pyhä Henki toimii siinä kaupungissa. Jeesus ilmestyy Pyhässä Hengessä yhdelle miehelle, eräälle opetuslapselle, jonka nimi on Ananias. Ja Henki sanoo hänelle, Ananias. Hän sanoo, tässä olen Herra. Pyhä Henki jatkaa ja sanoo, mene suoralle kadulle. Kysy Juudaan talosta Saulus Tarsolais nimistä miestä. Silloin Ananias säpsähtää ja sanoo, että Herra, minä olen monelta kuullut, kuinka paljon pahaa se mies on tehnyt sinun pyhillesi. Ja tässäkin kaupungissa hänellä on ylipapeilta valtuus vangita kaikki, jotka sinun nimiäsi avuksi huutavat. Silloin Pyhä Henki jatkaa ja sanoo, että mene, sillä hän on minulle valittu ase. Ja vieläkin Ananias vähän epäilee, voiko sinne mennä. Niin Pyhä Henki sanoo näin, katso, hän rukoilee. Ja silloin tämä opetuslapsi tajusi, että henkilö, joka on alkanut rukoilemaan, ei ole enää vaarallinen ihminen. Niin sitä ei tarvi enää pelätä, joka on tosissaan alkanut rukoilemaan. Niin. Kyllä Herra tietää, mikä sana meille sopii ja millä sanalla hän itse kutakin rohkaisee. Hän osaa rohkaista varmasti oikealla sanalla, eikä siinä monta sanaa tarvita. Katso, hän rukoilee! Ja silloin Ananias sai rohkeutta. No sitten, minä menen, Herra. Ja niin hän läksi. Tulee suoralle kadulle, tulee sisälle. Tervehtii siellä isäntää ja emäntää. Ja kysyy, että majaileeko tässä teidän talossa joku semmoinen kuin Saulus Tarsolainen? Majailee, toki.
Missä hän on? No tuolla perähuoneessa. Vain. Ja voi olla, Raamattu ei kyllä kerro, mutta jos ne nyt on ollut vähänkään samanlaisia ihmisiä kuin minä, niin varmaan tuo emäntä sanoo tälle Ananiakselle, joka tuli, että kuulehan, Ananias on kumma mies. Se on ollut 3 päivää ja yötä tuolla meidän peräkamarissa. Minä olen kysynyt janottaako, se on sanonut ei. Minä olen kysynyt saako tuoda ruokaa, se on sanonut ei. Me olemme kysynyt, että haluaisiko vieras tulla tänne keittiön pöytään meidän kanssa, se on sanonut ei. Minä olen kysynyt yhtä ja toista siltä, se on sanonut aina ei. Minusta tuntuu, että se on vähän sekaisin päästään. Me olemme ajatellut kutsua viranomaiset tänne ja lääkärinkin, mutta ei me ole sitä nyt vielä tehty. Me on tässä mieheni kanssa odoteltu, että tulisi joku ratkaisu tähän asiaan. Kyllä oli mukava, Ananias, sinä tulit. Koita nyt sinne mennä sisälle tuonne huoneeseen. Sitten se on mumissukin siellä. Me on häirinyt meidänkin yöuntamme, kun sieltä on kuulunut semmoinen kummallinen mumina. Me on arveltu miehen kanssa, että se mahtaa varmaan rukoilla. Mutta emme oikein saatu sanoista selvää. Sekin on ollut vähän sekaista se rukous. Meillä kun me rukoilemme, meillä on asia ja sitten me lopetamme, mutta se on ollut niin epämääräistä. Menehän nyt sinne. Tuu sitten ja kerro, mitä se sanoo. Sisään. Ananias avaa ove ja astuu sisään. Ja mitä hän näkee? Siellä mies on polvillaan. Jakkaran vieressä tai tuo sängyn vieressä. Ananias menee siihen Sauluksen viereen. Laskee kätensä hänen olkapäälleen. Ja tervehtii näin. Saul, veljeni. Huomaa. Saul, veljeni. Ei sano Saul, murhamies. Eikä sano Saul, vainoja. Eikä sanonut Saul, väkivallan tekijä. Niin kuin Saul itse myöhemmin itseänsä nimittää. Vaan huomaa. Saul, veljeni. Saul, veljeni. Herra lähetti minut. Se Herra, joka ilmestyi sinulle tiellä, lähetti minut. Saul kääntää päätänsä, mutta ei näe vielä mitään ja kuuntelee, minkälaisen miehen Herra on tänne lähettänyt. Ja on niin hämmästyksissään, että ei osaa edes nousta ylöskään siitä polvilta. Ja ne voi olla niin puutuneet ne polvot, ettei heti päässytkään. Siellä voi olla niin kuin 1 000 000 neulaa. Neulaa siellä jaloissa. Kyllä te vanhat uskovat tiedätte, kun on kauan rukouksissa, niin ei meinaa päästä ylös. Onko kellekään tuttu? Ja joskus pitäisi olla niin kauan polvillaan Herra edessä, että on vaikea päästä ylös. Se pistelee vaan joka paikkaan. No Saul ei ollut vielä elävässä uskossakaan, mutta hän oli jo siellä 3 vuorokautta ollut Herransa edessä. Ja siinä sitten aikailee, eikä meinaa nousta ylös ollenkaan. Niin Ananias siinä sanoo näin, että Saul, mitä sinä viivyttelet? Nouse ylös, anna kastaa itsesi ja pestä pois syntisi, että täyttyisit pyhällä hengellä ja saisit näkösi jälleen. Ja silloin Saul ottaa kiinni jakkaran reunoista ja pomukkasee pystyyn. Ja kun hän pääsi pystyyn, niin Raamattu sanoi, että heti putosivat hänen silmistään ikään kuin suomukset. Hän nautti ruokaa, otti kasteen ja Raamattu kertoo, hän lähti synagogaan ja todisti siellä, että Jeesus on Herra. Amen. Halleluja. Amen. Ajattelepas, mitä Jeesus teki tämän miehen kanssa. Ei tuominnut häntä syvyyteen eikä kadotukseen, vaan Jeesus rakasti tätä miestä. Ja ajattele, minkälainen vaivan näkö oli ennen kuin tämä mies oli pelastettu. Mutta Jeesus vaan rakkaudellaan veti ja kutsui tätä miestä. Ja antoi pyhän henkensä koskettaa niin väkevällä tavalla, että tuo miehen matka jumalattomalla tiellä pysähtyi. Ja sitten, 3 vuorokautta sen jälkeen, Jeesus Kristus antoi hänen syntinsä anteeksi, uudesti synnytti hänet elävään uskoon. Täytti hänet pyhällä hengellä ja tulella, ja hän alkoi uusin kielin ylistämään elävää Jumalaa. Tiedät sinä muuten, että Paavali on ollut kielillä puhuja, ja hän on puhunut enempi kuin Korintossa yksikään seurakuntalainen kielillä.
Ja hän sanoi, minä kiitän Jumalaa, että minä puhun kielillä enempi kuin teistä yksikään muu. Jos sinä et hyväksy kielillä puhumista, niin lopeta Paavalin kirjeiden lukeminen tänä päivänä tähän ja nyt. Miksi sä luet kielillä puhuvan miehen kirjeitä, hä? Jos sinä hyväksy Pyhän Hengen täyteyttä ja kielillä puhumista, niin mitä varten sä sellaisen miehen kirjeitä luet, joka puhuu kielillä? Etsi Raamatusta semmoisen miehen kirjeitä, joka ei puhu kielillä. Lue niitä ja elä kuivassa maassa. Ja kun Uudessa testamentissa ei ole semmoisen miehen kirjeitä, ne on kaikki ollut kielillä puhujia, jotka ovat Uuteen testamenttiin saaneet rivinkin pistää. Kaikki ovat olleet Pyhällä Hengellä täytettyjä miehiä. Kukaan ei ole saanut panna pilkkuakaan Uuteen testamenttiin, joka ei ole täyttynyt Pyhällä Hengellä ja tulella. Se on henkikastettujen kirja, Uusi testamentti. Ei se ole kuolleiden kirja, vaan elävien kirja. Eikä muotojumalisten kirja, eikä fariseusten kirja. Se on elävien kristittyjen kirja, on Uusi testamentti. Oletko sä tulikin ajatelleeksi sitä, että sinä luet kielillä puhujien kirjaa silloin, kun sä luet Raamattua? Jos sä haluat kirjaa, jossa ei ole kirjoittajat olleet henkikastettuja, niin hanki Koraani. Koheimin sama kirja kuin Koheimin lukee. Siellä ei ole Pyhän Hengen kastetta eikä kielillä puhumista. Tai mormonien kirja. Ne kultaiset taulut. Kultaiset taulut. Ei ollut männyn parkkiakaan niissä taulussa. Kuule, Raamattu on elävä kirja. Raamattu on todellinen kirja. Raamattu on kirjoitettu sitä varten, että ihmiset löytäisivät yhteyden Jeesukseen, Kristukseen. Saisivat syntinsä anteeksi ja uuden elämän. Sitä varten, että ihmiset parantuisivat Jumalan Pyhän Hengen voiman kautta. Ja että heistä tulisi onnellisia, voimakkaita ja väkeviä kristittyjä tässä maailmassa. Sitä varten Raamattu on kirjoitettu. Ei se ole mikään opin kappale, joku kuiva opin kappale, jota vaan luetaan niin kuin Kalevalaa täällä Suomessa. Onhan sekin kirja. Mutta siinä on elämä. Suomen historiakin on kirja, mutta siinä on elämä. Monet muut on kirjoja, mutta niissä on elämää. Mutta Raamatussa on elämä. Koska sen on kirjoittaneet miehet, jotka syntyivät Pyhästä Hengestä, täyttyivät Pyhällä Hengellä, vaelsivat Pyhässä Hengessä ja elivät Pyhän Hengen voimassa ja kirjoittivat Pyhän Hengen vaikutuksesta. Siinä on elämä. Jumalalle kiitos. Ja jos et sinä halua elämää, niin hylkää Raamattu. Mutta jos sinä haluat elämää, niin ota vastaan Raamattu. Ja ota sen sanoma ja sen henki sisimpääsi. Niin kauan kuin sinä et hyväksy Raamatun henkiä, se on sinulle vieras kuollut kirjain. Mutta kun sinä otat vastaan Pyhän Hengen voima ja voitelun, kuule tämä muuttuu eläväksi kirjaksi sinun kädessäsi. Jokainen lehti alkaa elää, kun Jumalan henki tekee se sinulle eläväksi. Ja Paavali, entinen tarsulainen, hän sai kokea tämän ihmeen Damaskoksessa. Ja kun hän synagogassa sitten todisti, että Jeesus on Herra, niin voitte ymmärtää, mitä se vaikutti niihin kuulijoihin siellä. Mies oli tullut vainoamaan uskovaisia, ja nyt tuleekin synagogaan ja menee puhujapönttöön ja sanoo, että Jeesus on minun Herrani! Amen. Jeesus on minun pelastanut! Kyllä monet varmaan ajattelevat, onko tuo vakoja. Teeskentelee mokova fariseus siinä vielä. Että saa meidät kiikkiin täällä. Varmaan arimmat ei uskaltanut hallelujaa sanoa Paavalin ensimmäiseen todistukseen. Kattoa pitkään. Mutta sitten kun ne näkee, että tuossa miehessä on elämä. Elämä. Ja voi olla, että siellä jossakin välissä, kun se oli vasta pelastunut ja vasta hengellä kastettu, niin se voi olla, että jostain välistä oli kuin konekiväärillä pielle kielillä puhumisen ruiskin sinne. Niin kuin vasta pelastuneen on vaikea pitää suutansa kiinni, kun se täällä kuuhuu. Oletko sä kokenut sen? Jos oikein väkevästi olet täyttynyt Pyhällä Hengellä, niin on vaikea olla hyvässä paikassa hiljaa kokouksessa. Tuolla Helsingissä tuli uskoon yhden Suomen julkiksen poika tässä joku aika sitten, kun Alpon kanssa olimme siellä. Ja sitten meillä oli messuhallissa kokoukset. Hän oli niin kuin viikko ennen näitä kokouksia tullut uskoon. Maailmassa elänyt siellä niin kuin ne nyt elää nuoret pojat. Oikein komea poika. Ja sitten hän istui siellä messuhallissa sitten vaimoni ja tyttäreni kanssa siellä aika kaukana sitä puhujalavasta.
Ja kun hän nyt just oli maailmasta viikko sitten vasta tullut, niin sehän oli se maailmankieli. Sehän oli vielä mukana, eihän se vielä ollut oppinut tätä uutta kieltä. Ja kun tuli oikein makia paikka sitten hänen mielestään, kun me puhumme sieltä lavalta, niin se sanoi aina siinä, että voi juku! Voi juku! Voi juku! Toinen sanoi aamen, niin poika sanoi, että voi juku! Ja sitten kun me aloimme rukoilla siellä, messuhallis toiset rukoilivat siellä lattialla. Tehän, jotka olette siellä ollut, tiedätte, miten valtava se halli on ja se lava siellä. Mä rukoilen tavallaan siellä lavalla. Niin se poika tulee sieltä yleisön joukosta ihan siihen mun viereeni sitten katsomaan, seuraamaan siinä, kun tuota minä rukoilen. Vaan parin metrin päässä siinä katsoo pari tuntia lähes yhteen mittaan ja seuraa. Ja yhtäkkiä siinä tulee mun viereeni ja sanoo, että koska mä pääsen kasteelle. Mä sanoin, että älä nyt hätäile kuule sen asian kanssa, että puhu siitä näille veljille, ettei tässä nyt ole niin kiirettä. Ja niin tämä seurasi sitten siinä. Mutta sitten kun myöhemmin tapasin tämän kaverin, ei sanonut enää, että voi juku, vaan Jeesus oli täyttänyt hänet pyhällä hengellä ja tulella. Ja kun oltiin rukouksissa, tämä poika suloisesti uusin kielin ylisti Jeesusta Kristusta, että hän, Jeesus, on hänen herransa. Ja nyt tässä viikko sitten, kun tulin tuolta reissusta, niin tapasi hänet siellä ja oi miten palava ja innokas voittamaan ihmisiä. Ja silloin sen ensimmäisen parin viikon aikana hän jo voitti 2 ihmistä Herralle. Ja nyt kun tapasi hänet siellä Helsingissä nyt viikko sitten, niin hän sanoi, että nyt minä olen voittanut jo 10 Jeesukselle. Joo. Ja tiedätkö, missä hän käy voittamassa niitä Jeesukselle? Sairaalassa, vanhainkodissa. Se menee sinne vanhainkotiin ja huone huoneelta menee siellä ja kysyy, että onko mummo uskossa. Jos mummo sanoi, että en ole, niin se sanoi, että kuule mummo, sä pian kuolet, mieti asiaa, mä tuun takaisin viikon päästä. Ja sitten hän tulee viikon päästä takaisin ja kysyy, että onko mummo miettinyt asiaa. Ja mummot sanoi, että on miettinyt. No, julistanko synnit anteeksi? Joo. Ja mummo itkee ja tämä nuori poika sanoi, että Jeesuksen Kristuksen nimessä vapautan sinut tässä ja nyt. Pikku ylivainio heiluu Helsingin vanhainkodissa. Joo, mutta 10 on jo tullut uskoon. Ja ei joku kuukausi, kun tämä nuori poika pelastui. Mutta missä se johtui? Hän sai kokea todellisen uudesti syntymisen. Sai kokea pyhän hengen täyteyden raamatullisella tavalla. Sai kokea Jumalan rakkauden, joka tuli hänen nuoreen intomieliseen sydämeensä. Tässä on se salaisuus. Kun Jumalan henki täyttää kuule sinut ja valtaa sinut, sinä alat rakastaa ihmisiä, nuoria ja vanhoja, sairaita ja terveitä, onnistuneita ja epäonnistuneita. Sinä alat rakastamaan niitä ja voittamaan niitä Jeesukselle, Kristukselle. Se on aivan varma asia. Raamattu sanoo, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme pyhän hengen voiman kautta. Pyhän hengen voiman kautta Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme. Ja kun sinä otat vastaan Jeesuksen, Kristuksen, niin sinä voit kokea myöskin ruumiin parantumisen ja terveyden, joko hetkessä, taikka sitten vähän myöhemmin. Mutta sinä voit kokea, kun Jumalan voima koskettaa sinua, niin sinä parannut. Tässä sain kirjeen joku päivä sitten, 11.5. tämä on kirjoitettu. Kertoo merkillisiä asioita tämä kirjoittaja. Täällä on hänen osoitteensa ja puhelinnumeronsa, joka epäilee, niin voi ottaa puhelun ja soittaa. Hänessä oli ollut sairautta, jos minkälaista. Hän kertoo tässä näin yhdessä kohdassa. Itseni kohdalla Herra on tehnyt todella suuria. Kaikki alkoi vuonna 1978 toukokuussa. Sairastuin kuumereumaan, kesä meni vuoroin kotona, vuoroin sairaalassa. Syksyllä alkoi vaivata kova päänsärky ja käveli kävi epävarmaksi. Minua tutkittiin ja tutkittiin seuraavan vuoden. Alussa lääkärit myönsivät, että päässäni on kasvi, kun kaikki mahdolliset kokeet ja tutkimukset oli tehty, päätettiin leikata. Niin menin vuonna 1979 toukokuussa sairaalaan leikattavaksi. Olin jatkuvasti voimakkaiden kipulääkkeiden varassa. Taas tehtiin kaikki aivokartoitukset ja kuvaukset ja perjantaina päätettiin leikata, jos olen siinä kunnossa, kun tiistaina, niin tehdään ilmakallokuvaus, että nähdään, kuinka taitava aivokirurgi täytyy leikkauksen suorittaa.
Tätä ennen sunnuntaina mieheni sisar oli Helsingissä Saalemissa pyytänyt esirukousta puolestani. Olin rukoillut paljon ennenkin, mutta omakohtainen usko ja pelastusvarmuus puuttui. Sitten hän kertoo täällä edelleen. Tämä kallokuvaus kestää tavallisesti noin pari tuntia, mutta minun kohdallani se kesti 3 tuntia, koska he eivät uskoneet näkemäänsä. Todeksi vaan veivät minut vielä toiseen röntgenlaitteeseen. Sitten minulle oli varattu paikka sädehoito-osastolla. Se peruutettiin. Ajattelin, että kasvia ei voidakaan leikata. Mutta keskiviikkoaamuna lääkäri tuli kierrolle jo ennen 8 ja oli hyvin mietteissään. Kyseli kaikki taas yksityiskohtaisesti, kunnes sanoi, ettei minua tarvitsekaan leikata, koska kasvi on kadonnut ja sen paikalla on vain iso tyhjä kolo. 9 lääkäriä kävi sen päivän aikana tutkimassa ja ihmettelemässä kummallista tapausta. Mitäs tähän sanoo? Ja samalla henkilöllä sitten jalka oli käynyt mustaksi ja lääkärit sanoi siihen menneen kuolion ja että se täytyy amputoida. Ja tämä särky kesti, valtava särky siinä jalassa 2,5 kuukautta yhteen mittaan, mutta hän ei antanut leikata sitä. Mutta sitten tapahtui ihme. Hän kertoi, että hän koki Jeesus Kristus, Jumalan pojan veri, puhdisti hänen syntinsä ja hän koki pelastuksen ja uudesti syntymisen. Ja silloin tapahtui ihme tässä jalassakin. 1 päivän aikana se sininen turvotus katosi, jalka parani ja hän pääsi kotiin sairaalasta ja on tänä päivänä täysin terve. Siellä missä se kasvi on ollut, röntgen tutkimusten mukaan siellä on vain syvä kuoppa siellä, mutta kasvia ei ole. Että tätä tekee Jeesus Kristus. Jos haluat, sinä voit sinne soittaa, mutta en mä näin. Tämä menee kasetille, voi kenenkään nimiä tästä antaa. Sitten tässä minulla on merkillinen tapahtuma tällä paperilla. Siellä, mehän asumme nykyään Nokialla, siellä asuu tämä Kauko Salmela, jolla on tämä kruunukaluste ja hänellähän on tehdas Italiassa. Ja hän on siellä tutustunut tietysti eri henkilöihin, kun se on jo niin kauan ollut toiminnassa. Ja siellä on eräs tutkija, joka on muistaakseni, mitä hän oli saanut Italian valtiolta 50 palkintoa tai kunniakirjaa näistä tutkimuksista. Mutta nyt kävikin näin, että hän oli sairastunut syöpään, sairaalaan. Tehtiin kaikki mahdollinen, mitä hänelle voitiin tehdä. Ja sitten lääkärit sanoivat, että nyt ei ole mitään tehtävissä enää, että nyt on sitten kuolema vain edessä. Hän oli pitkä mies. Kuinka pitkä hän oli? 190 senttiä pitkä mies ja painokin putosi 48 kiloon. Ei voinut syödä, ei juoda, ei mennyt mitään enää sisälle. Hän oli valtavan elämän haluinen ja hän halusi elää. No nyt tämä Kauko meni sinne sitten juuri tähän aikaan, kun kaikki oli jo lääkärit jättäneet hänet jo kuolemalle. Ja kertoi sitten, kun hän Kauko on tuttu, kertoi mitä Suomessa tapahtuu. Että Suomessa paranee ihmisiä, siellä on tuhansittain tullut ihmisiä uskoa ja kaikenlaisia sairaita paranee ja syöpäsairaat. Ja kertonut näitä tapauksia, mitä nyt sattui muistamaan. Silloin tässä miehessä heräsi sellainen ajatus, että no, olisikohan se sitten minullekin mahdollista. Ja niin minä sain puhelinnumeron sieltä Italiasta ja minä soitin sitten sinne siihen numeroon sairaalaan. Tulkki oli siellä sitten paikalla ja siinä jonkun sanan puhuin hänelle ja sitten minä rukoilin puhelimessa ja jätin hänet Herran varaan. Siinä ei heti tapahtunut mitään näkyvää, mutta hän oli kertonut Kaukolle sitten, että hän tunsi, kun semmoinen lämmin voima meni täällä hänen sisällänsä. Alkoi niin kummasti täällä lämmittää.
ja vähän tämän jälkeen. Kauko ollut jatkuvassa yhteydessä sinne. Hän oli alkanut syömään, alkanut juomaan, noussut ylös ja viikon sisällä oli lihonut jo 4 kiloa. Ja nyt viime viikolla Kauko jälleen sinne soitti ja Kauko kertoi minulle, että kaikki on hyvin. Kaikki kipu, hän oli valtavat särkylääkkeet, joita hän joutui syömään, että aivan melkein semmoisessa huumetilassa. Ei mitään lääketystä, ei mitään kipua. Mikä tämän sai aikaan? Ei ainakaan voi sanoa, että Niilo, se on mahdottomuus. On olemassa yksi ratkaisu. Raamattu sanoo, että viimeisinä päivinä Jumalan henki lepää kaiken lihan yllä. Ja Jumalan henki oli se, joka vaikutti sen lämpösen aallon siellä hänen sisimmässään ja antoi tämän ihmeen tapahtua, että mies nousi ylös, alkoi syömään ja on kotonansa. Kuule, Jeesuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sinulla voi olla syöpä, joka istut nyt täällä. Kuule, se ei ole toivoton tapaus. Alappas kiittää Jeesusta. Sinä voit tuntia, kun Jumalan voima laskeutuu sun päälle ja sinä voit parantua tässä kokouksessa. Meillä on omassa kodissa todistus. Viime kuussa tuli 5 vuotta siitä, kun minun vaimoni parani syövästä. Eikä ole hoitoa tarvinnut sen jälkeen syöpäasiaa minkäänlaista. Kun Jumalan henki 2 tunnin sisällä Jumalan voima tuli hänen päällensä ja kosketti hänen olemustaan ja syöpä oli pois. Siitä on kulunut 5 vuotta. Minä uskon Raamattuun ja minä uskon ihmisten kokemuksiin ja minä uskon oman vaimoni kokemuksiin, koska minä näen sen omilla silmilläni. Nyt me nousemme ylös ja ylistämme Herraa. Annamme kiitoksen Jeesukselle kaikesta, mitä hän on tehnyt. Hän on sen arvoinen, että häntä kannattaa ylistää, eikö totta? Me ylistämme vain Jeesusta tässä kokouksessa. Ei ketään ihmistä me emme ylistä, vaan me ylistämme vain Herraa. Siitä, mitä hän on tehnyt ja mitä hän nyt tekee Pyhän Hengen voitelun kautta. Ja tiedätkö sinä totuuden, että Pyhä Henki on jo sinun ylläsi. Ja jos olet pelastunut, niin Kristuksen henki asuu sinussa. Ja jos olet Pyhällä Hengellä täytetty, niin Jumalan voitelu on sinussa. Ja Raamattu sanoo, että teissä pysyy se voitelu, joka teillä on Pyhältä. Sinun tulee tulla tietoiseksi siitä, että se voitelu pysyy sinussa. Ja nyt alat ylistämään Herraa. Tehdään niin kuin eilen iltanakin. Sinä voit laittaa kätesi sinne, missä sinulla on sairautta. Kun monet ihmiset kokee silloin Jumalan voiman kosketuksen, kun laittaa vain itse käden yllensä. Monet kun kuuntelee kasetteja tuolla kaukana maakunnissa, eri kaupungissa ja eri maan osissa, Australia ja Amerikkaa myöten, niin ne saattaa kokea, Jumalan voima menee heidän päälle lävitsensä ja ne kokee parantumisen ja Pyhällä Hengellä täyttymisen, vaikka ei ole kokouksessakaan. Koska Herran henki lepää kaiken lihan yllä. Siinä on salaisuus. Ja koota oikea käte tai kumpi vaan ylös. Todistukset sitä tunnustat. Yhden persoonan arvovallan tässä teltassa tänään. Ja se on Jeesuksen lähettämä Pyhä Henki. Halleluja. Ja nyt ylistä vapaasti Jeesus. Älä pyydä nyt mitään. Älä pyydä sinä nyt mitään. Vaan kiitä nyt Pyhän Hengen voitelusta, joka on sinun ylläsi. Nyt! Kiitä siitä. Kiitä rohkeasti uskon hengessä. Kiitä Pyhästä Hengestä.